osa 2. Toimintaa, Jay, muita pitää varoittaa. Sä pääset kyllä vapaaksi. Et pääsekään. Toi siis on käärmeisten suunnitelma. Siistiä! Kamut! Mä oon tulossa! Toivottavasti Cole estää pankkiryöstön. Onko kaikki hyvin? Kaikki just niinku pitää, pomo. Kiitos kun otit tuplavuoron. Eipä kestä. Ja nyt mä otan nokoset. Viekää kaikki. Emmekä odota Scalesia. Emme typerys. Hän suorittaa suunnitelma toista osaa. Ai niin. Otetaan vastat. Häh? Mennään metrolla. Metrolla? Sireeni, mua tarvitaan jossain. Ei pääs hoppuilla. Vapaudu vasta tunnin päästä. Mutta pankki, joku on vaarassa. Poikani leikit ovat vielä kesken. Saat potkut! Se on totta. Oikeesti. Joku ryösti just pankin eikä kukaan tee asialle mitään. Anteeksi. Saat potkut! Kovalevy taisi ylikuumentua. Tarkoitan, unohtakaa. Näkemiin. Lupaan korvata vahingot. Ei. Jospa menisit kotiin ja lepäisit hyvin. Nuku vaikka pommiin. Itse asiassa voit nukkua vaikka iltaan asti, sillä saat potkut! Taidetaan olla samassa veneessä. Ei se mitään. Mä halusinkin potkut. Mennään. Ne pakenee. Minne ne meni? Mä kuulin, että ne puhui jotain metrosta. Hienoa. Mennään. Ninjago! Onks kukaan nähnyt Jaytä? Minä täällä! Taisin pomppia väärää rataa pitkin. Toivottavasti täällä on joku. Taisimme juuri saada seuraa, pojat. Kuulin 3 kolahdusta. Eikä heitä ole 4. Ei typerys. 1 on vankinamme. Eikö siis mukaan helpompaa tietää? Ei ilman lippua! Mitä? Kai taisi löytää oikotien. Nindroidit ensin. Oletpa sinä, herrasmies. On mut irti, käärme! Tervetuloa, Juha. Maistuuko juoma? Oon pahoillani. Ei se mitään. Myrkky ei tullut mitään. Mutta tuo tuntuu jo jossain. Saisinko luvan, käärme? 1 lyöty, 2 jäljellä. Kärmeisiä on paljon vaikeampi voittaa ilman aseita. Me ei päästetä näitä pellejä pakoon. Pakoon. Emmehän me yritä paeta, vaan pelata aikaa, että Scales ehtii kidnapata Lloydin. Mitä? Raha ei voisi vähempää kiinnostaa. Halusimme vain sen pojan. Kuka nyt on pelle? Wow! Tervehdys, pikkupoika. Apua! Ovi on aukittu. Mä tiedän! Yritän avata sitä! Mitä sä haluat musta? Olet ainoa asia, josta isäsi välittää. Joten kun sieppaan sinut, hän ei voi muuta kuin tehdä minusta johtajan. Jospa treenataan. Oho! Mitä siellä tapahtuu? Apua! Pelastetaan Lloyd! Anna aseen, niin mä hoitelen nää käärmeet. Kuka kaipaa aseita, kun voi tehdä uuden?
Hyvä idea, Zane! Kai, koppi! Tämä oli pelkkä väärinkäsitys. Ihanks tosi? Kamut, mä taisin löytää Jane! Valoa tunnelin päässä! Ei hyvä, ei hyvä, ei hyvä! Missä kuski on? Ilmeisesti tämä on automaattimetro. Oi ei, oi ei! Eiks tää pysähdy? Vauhti ei hiljene! He tarvitsevat apua siin, usko tai älä. Meidän voimat ei riitä! Mä oon tulossa! Yhdessä! Hei, täällähän te ootte! Voisikohan joku auttaa vähän? Lloyd! Poikaa ei näy. Me taidettiin mokata. Meidän ei olisi pitänyt mennä niihin töihin. Mitä me mietittiin? Lloydin sieppaus on suurin tappiomme. Mutta myös suurin oppituntinne. Lloyd! Sä oot kunnossa! Tilanne näytti pahalta, mutta onneksi Nia ja Sensei saipui viime hetkellä. Mä olin poissa vain päivän ja heti alkoi tapahtua. Me opittiin, ettei tarvita mitään kalliita juttuja, vaan vain toisemme. Autammeko siivoamaan? No, mehän ollaan tiimi. Niin ja eiköhän lähdetä taas ajelulle. Odota, mulla on parempi idea. Uskokaa tai älkää, mutta puolikkaan kylppärin yksi on oikea löytö. Kaikki on aina käden ulottuvilla. Hei! Tuntuu heti kodilta. Ainakin saadaan jäädä vielä asumaan Ninjago Cityin. Ja olla omassa rauhassa. Nyt voimme aloittaa Lloydin kouluttamisen. Kuka siellä? Kärmeiskenraalit pääs karkuun, mutta entä Scales? Mitä sille tapahtui? No, hänkin löysi kodin. Ei tosin näin tilavaa kuin tämä. Sanokaa minun sanoneen, jonain päivänä tämä vielä kostetaan! Valot pois! Voi, tosi hauskaa. Kadut vielä päivää, jona pilkkasit minua. Joo. Kultavuoret. Kultaisten aseiden synnyinpaikka. Se toimii. Valtias, onko kaikki hyvin? On. Olen nyt voimakkaampi kuin koskaan. Nyt me tuhoamme ninjat lopullisesti. Tunnen voimassa suuren